Mä oon Portin Anu ja intossa mä vastaan osaavan työvoiman saatavuuteen liittyvästä palvelusta ja sen lisäksi vedän erilaisia kehittämishankkeita. Töihin Seinäjoelle-palvelun kautta mä tarjoan yrityksille lisänäkyvyyttä rekrytointiin ja autan eri tavoin osaajahoukuttelussa. Ja lisäksi tapahtumasisältöjen kautta me tarjotaan eväitä esimerkiksi työnantajamielikuvan kehittämiseen ja muuhun työnantajaosaamiseen. Ja mitä hankkeisiin tulee, niin niissähän kehitetään ja testataan aina jotain uutta, eli sitä kautta sekin palvelee yritysten kehittämistä. Tällä hetkellä esimerkiksi kehitteillä on osa omistajan vaihdoksiin ja yrityskauppoihin liittyvä konsepti, jonka kautta halutaan meidän yrityksiä entistä parempaan myyntikuntoon nuorten silmiin. Mä oon erityisen hyvä ainakin näkemään asioissa aina myös sen positiivisen puolen. Haluan ajatella, että ei mitään niin huonoa, etteikö siinä olisi jotain hyvääkin. Hyvänä esimerkkinä varmasti kaikille niin kovin tuttu koronakeissi, joka on meille kaikille aiheuttanut semmoisia digiloikkia ja saanut varmasti siellä työpaikoilla myöskin paljon semmoista joustavuutta työhön, mikä on pelkästään positiivista. Onnistumiset ja hyvä palaute inspiroi aina se, että saa aidosti auttaa yrityksiä ja välillä pääsee toteamaan, että asiat meni ihan nappiin, että ne meni just niin kuin pitikin.